Sitten ekan kerran kun mä menin baariin, niin sieltä tuli varmaan joku 15 ihmistä tää hihasta. Hetkonen, oot se Tommi? Ja mä sanoin, mitä vittu. Ei oo nyt aamulöylyt, oliko se Astorias vai mitä se Isakelliot sanoo? Koska niinku, aina kun vähän miellyttää ja itsensä kustannuksella, aina vähän jotain lähtee pois. Suurimman laskutuksen kuukausi yhdessä kuukaudessa painoi ihan vitusti yhteistöitä ja laskutin niinku... Mä oon Aku ja mun mielestä ihmiset on maailman kiinnostavin juttu. Lospäin meidän elämät saattaa näyttää tosi erilaisilta, mut kulissien takana on aina kuitenkin ihminen. Sä katot nyt Day in the Life-videosarjaa, jossa kurkataan aina jonkun mielenkiintoisen ihmisen arkipäivää. Tervetuloa mukaan matkaa, toivottavasti viihdyt. Tänään meillä on vieraana oikein semmonen sosiaalisen median moniottelija-tyyppi. Tubeconissa vuoden tulokkaaksikin nominoitu mies, joka puhuu puhelimelleen. Eli Tommi Arska. Mennään vähän kurkistaa, että miltä tommosen niinku täyspäiväisen somettajan työpäivä, arkipäivä näyttää. Moro! Pasurikättely, mulla on oikea käsi kamerassa. Mitä Ukko? Hyvä! Tässä on tehty töitä. Vähän asiakaspalveria ideointia. Täällä saattaa olla vähän sotkua, niin... Ei se mitään, Ei se on välitä autenttinen siitä. video. Kämpäesittely. Kämppäesittely. Lähdetään täältä eteisestä, mä voin näyttää. Tässä on heti ekana tällainen peili. Autenttisestihan nää pitäisi varastaa, tiedätkö, jostain kadun kulmasta. Niin pitäis. Mä tilasin ton Ikeasta, maksaa ehkä 35 € tai jotain. Tässä on jotain eri kuvia. Nää ei oo mitenkään silleen erityisen... Tää on niinku muuten skene. Eiks se oo? Osmo, Tume, Iiväke, herreest. Siellä on ne tärkeimmät, en mä makeilta. Tää on siis tumeloisilaiset juhlat. Mä en siis tupakoi, mutta tuolla sai tupakoida sisällä. Okei. Vittu, poltin 2 tuntia putkeen röökiä siellä. Tässä on mun tällainen aika pieni kylppäri. Joo, tää on yllättävän pieni niinku siihen nähden, miten iso kämppä. Nää on nää vanhat talot. Täällä on pyykit, siellä on Emma Gallan liivi pesussa, just mä huomasin, Oi että vitsi. pitää pestä sinne ihme tahraa jotenkin. Voidaan ottaa fit-checki myöhemmin. Ei mulla on nyt vaatteet täällä. Joo. Ei, ne on kato puustella ja stylistilla. Niin joo. Hommasin tollaset täks kertaa. Joo, sulla on tolleen kunnon panostettu. Mulla ei oo puvusta ja mä oon itekin Emma Gaalassa. Niin, sä oot tuomarina vielä. Niin. Keitä sä äänestät? No sanotaanko näin, että niitä ketkä tarjosi parhaimmat illalliset. No mutta täällä on paljon tauluja, mä tykkään tauluista. Tämä on ite maalannut pitkä aika sitten, varmaan joskus 2017, 2018. Tässä on ihan visio tossa. Onks toi näyttää ihan Jimmy Butler. Hell no! Jimmy Butler, se on Jimi Hendrix bro, niin... Siinä kun mä katsoin, että siinä lukee Jimi Hendrix, mutta toi näytti silti ihan Jimmy Butlerista. Joo, ei Jimmy Butler, se on Jimi Hendrix. Joo, korispani aivot. Joo. Ja tää on mun ylpeä ryijy Lauri Kaivoluodolta. Ui. Sellaisesta kirpparimyynnistä. Sitten on työsetuppi. Tää on mun työsetappi. Tässä mä niinku vietän aikaa. Mä halusin tän, koska siis niinku... Mä sit otan nää. Mä halus sellaista, tietokonepistettä. Se on Joo. pysyvää. Mä otan noin. Mä heitän tänne. Mä heitän verho eteen. Sit se on niinku... Ja sit tässä on niinku bodysetuppi. Sitten tässä on bodysetup, tai sit vaan niinku ruokailupöytä. Mut myös bodysetuppi. Et nää on tässä niinku pysyvät fikstuurit. Mä en osannut kuvitella, että se näyttää tältä tää Tommi Arska Shown. Joo, jengi aina kelaa, että usein ne kelaa, että on joku oikea studio. Nee. Jostain syystä. Ehkä ne ajattelee, että ei toi äijä pitäisi ryijyä niinku himassa. On robottiimuri. Robottimuuden totta kai. Onks sillä nimi? Se on Leevi. Oh. Leevi suositteli. Meillä on kaveriporukassa sillä, että aina se, joka suositteli niin sen nimen, että se mun yhdellä kaverilla on Robo Ristola, kun mun sukunimi on Ristola. Joo, toi on Leevi. Leevi suositteli. Leevi on mun vanha ystävä. Meidät erotettiin samaan aikaan lukiosta Leevin kanssa. Sitten tossa se liivi, mikä päällä äijä imuroi. Joo, toi on. Mä sain ton kaverilta treenaamista varten, mutta mä oon vaan kerran imuroinut se päällä. Mutta Joo. ehkä kun tulee hyvät kelit, niin voi mennä vähän juoksemaan ja sellaista. Kyllä. Aamukahvi hetki. Tai oikeastaan tämmönen aamupäiväkahvi. Lounaskahvi hetki. Joo, lounaskahvi. Täällä on Tommi Arska Show kupit. Kupit. Mun pitää tilaa uudet. Mä siis vähän reklamoin näistä. Näistä alkoi irtoamaan niinku. Tästä vähän vähäsen, joistain vähän enemmän. Mä oon nyt alkanut reklamoimaan juttuja. Mulla on Tommin vuosi. Nyt mennään Tommin mielipide eellä, ei muitte. Niin. Mulla on jotenkin vähän ehkä sillä katos. Mä oon ollut aina tosi sellainen taitava ihmisten miellyttäjä. Et vaan samassa huoneessa tai missä tahansa niinku ootkaan, niin koet miellyttää. Niin sit some vähän teki sen ehkä, että se miellytätkin 100 000 tai 500 000 tai miljoonaa ihmistä. Joo. About miljoona ihmistä niinku kuukausi tai tavoittaa sisällä. Sitten musta tuntuu jotenkin vähän sellainen katos itse, koska niinku aina kun vähän miellyttää ja silleen itsensä kustannuksella aina vähän jotain lähtee pois.
Kyllä. Mä halusinkin kysyä, että miten susta tavallaan tuli vaikuttaja. Tapahtuiko se silleen niin kuin vahingossa vai Se tarkoituksella? tapahtui ihan vahingossa. Siis Joo. mä oon tehnyt noita samoja videoita Instagramiin aina. Joo. Sitten mun yksi kaveri sanoi, että pistän TikTokiin, että noi menestyy. Sitten mä kokeilin ja sitten ne menestyikin. Ne lähti tosi hyvin. Ja sitten ekat puoli vuotta mä en käynyt kertaakaan missään ulkona tai missään, mä vaan kaverin kanssa, mä valmistauduin silloin CrossFit-kisoihin, mä en dokannut tai mitään. Mä vaan samojen kaverin kanssa treenasin ja saunoin, en nähnyt ketään. Sitten ekan kerran kun mä menin baariin, niin sitten siellä tuli varmaan joku 15 ihmistä tähän hihosta. Hetkonen, oot se Tommi, ja mä sanoin, että mitä vittua, se oli helvetin outo. Mutta ei oo kyllä ollut mikään unelma, eikä oikein vieläkään. Jotenkin se vaan tuntuu helpolta ja se on ihan mukavaa, mutta ei se ole mulle mikään intohimo kyllä. Vähän sama homma itellä kanssa Ne. silleen. Et jotenkin se on vaan niinku tapahtunut. Mut pelottaako sua yhtään, että sillä katoo oma persoonallisuus? Joo, kyllä mä oon ihan noita samoja juttuja niinku miettinyt. Ja ehkä jotenkin tällä, just nyt on joku semmonen niinku muutoksen aika menossa, että ottanut vähän enemmän niinku omaa aikaa ja hengailu just silleen läheisten friendien kanssa ja tarvinnut semmoista aikaa niinku myös latautua. Mut sit taas toisaalta sitten ajattelee silleen, että tää on työ, että ei mikään työ oo silleen, että sä oot aina hito innoissaan siitä. Se on vähän just kuin alkuun kun lähti tekemään ja huomasi, että tässä on jotain potentiaalia, niin sehän tuntui koko aika oli vaan silleen vittu siistiä. Aina kun lähti kuvaamaan, kun tyyppi oli silleen wow. Mut sitten kaikkea tottuu ja siitäkin tulee sitten semmoista rutiinia jossain vaiheessa, mutta tästä tulee kiva päivä. Leuka vuotaa, pitää olla tommonen tässä. Onko se tulossa vanhaksi tai jotain? Mulla on ollut tää niinku aika pitkään. Okei. Ihan tulee käytännöllä Mä en kyllä. tiedä, se on jotenkin hankalaa, ne aina tippuu hammasta. Mä en oo oppinut sitä. Joo. Niin, mä oon ratkaissut sen näin. Saako nyt niinku julistaa kevään Nyt on alkaneeksi? kevät alkanut. Onko Aurinko niinku? on niin ihana. Mutta aina kun sanoo tolleen, niin sitten se takatalvi hittaa. Ei se tuu enää, mä oon varma. Koska kyseessä on Tommi Arska, aina tulee jotain tuttuja vastaan. Törmättiin rakkaaseen ystäväni Joon Pesoseen. Sä et mennyt kylläkään huomata mua, kun sä katsoit sitä. Siinä oli ihan Siinä oli vitun koira. Ihan vitun Oliko, Mä huomasin, mä olin ihan vitun musta. oliko hyvä koira? Koitin niinku pyristellä menemään. Ei mua katsoin sitä koiraa, ihan valtava. Joo, ihan siis tuli siis semmonen niinku olo, että mua ei nähdä ollenkaan. Tää on kyllä niinku stadisasuessa, se on ihan silleen virkistävää, että milloin vaan saattaa tulla joku tuttu vastaan. Joo, mä törmään kyllä melkein. Ei nyt ihan aina kun lähtee ulos kotoa, mutta melkein aina kun lähtee larusta, niin törmää johonkin. Joo. Se on tosi kivaa. Mä rakastan nähdä ystäviä tolleen vahingossa. Mulla on silleen niinku, toinen puoli musta on ihan niinku, tiedäks valmis ois asuu jossain Lapissa jossain, tiedäks tunturissa, missä on se pikku yhteisö. Mut sit taas toinen osa musta niinku nauttii kyllä niinku Helsingistä ja siitä, että on paljon ihmisiä. Mites muuten, mun tuli mieleen, kun sä oot käynyt niinku kaupassa kanssa. Onko se silleen niinku, oot sä kapitalisti somettaja? Oot sä silleen, että mun pitää tehdä tän ja tän verran yhteistyötä, että mulla voi olla tää ja tää elintaso vai? No Onko se silleen suunnitelmallista vai onko se ihan vaan silleen go with the flow? enemmän go with the flow. Et kyllähän siis viime vuonna usein ihmiset tuli kysyä, että no miten sä oot nyt pärjäillyt, että, niinku, että saatko maksettua vuokraa. On jotenkin tosi huolissaan, vaikka viime vuonna mulla kyllä siis tulot nousi tosi merkittävästi. Joo. Että melkein niinku tuplaantui päivätöistä. Mutta tällä vuodella mä veikkaan, että tienaa vähän vähemmän, kun en tavoittele yhteistyötä niin paljon. Joo. Niin tähän voi tehdä hirmu paljon, niinku, laskuttaa vähän vähemmän ja tekee tosi paljon. Joo. Että mun niinku, suurimman laskutuksen kuukausi oli silleen, niinku, vielä kun mä olin sivutoiminen yrittäjä, niin yhdessä kuukaudessa painoin ihan vitusti yhteistyötä ja laskutin niinku reilu 16 tonnia alvit. Mutta sitten mä en mitään muuta tehnytkään kuin töitä. Nykyään mä pyydän vähän enemmän rahaa ja niitä tulee paljon vähemmän, mutta se on mulle ihan fine. Joo. Että paljon enemmän mä arvostan vapaa-aikaa kuin rahaa. Se on ihan mielenkiintoinen ja inspiroiva fakta, jos joku on joskus miettinyt, että mitä niinku somettajat voi tienata. Niin. Ei se mikään peruskuukausi ole. Ei mulla vuositulot mitään 200 tonnia Niin, ole. Mutta niin. siis, että jos jaksais vaan tehdä töitä. Mikä niinku äijän toi tommonen niinku workflow, et onko se silleen, että tulee vaan joku idea päähän, sit sä otat puhelimen ja kerrot se? Joo, asia? ei mulla ole mitään kyllä sellaista niinku hirveästi, että se Joo. voisi tehdä, että mä suunnittelisin yhtään oikein etukäteen. Ehkä päivän saatan suunnitella jotain siivousvideota tai jotain muuta. Joo. Muuten mä otan puhelimen käteen ja puhun. Onko se yleensä sille aina eka teikki? Joo, aina. Joo. En koskaan käytä mitään myöhempää. Joo, koska mä ehkä koen, että se on vähän toi sun juttu, se on niin sanottu FaceTime-efekti. Mun mielestä oot niinku tyyppi, joka puhuu sen puhelimelle semmosia arkisia juttuja vaan jotenkin tosi silleen osuvalla tavalla. Joo, jengi tykkää niistä sitten. Se on kiva, että ne tykkää. Ja jos ne ei tykkää, niin en mä osaisi tehdä mitenkään eri tavalla. Mut joo, mä en koskaan. Mä otan välillä useamman oton, mutta mä en koskaan tykkää niistä muista. Joo. Niin sitten se on Se on niinku autenttinen aina. Niin. Eli jos ootte miettinyt, että toi somettaminen vaikeaa, voiko tuolla tehdä bänkkiä, niin vittu
Sulla tulee ajatus päähän kuvassa kameralla. Se on siinä, sitten raha tulee perään. Oi että! Juman suikka, mikä keli. Tekis niinku mieli huutaa tai jotain. Ei niinku tiedä Tulee semmonen pirun hyvä fiilis. No ei nyt huudeta kuitenkaan. Mulla on nää full kitit. Älkää kun menis sukelluspuku päällä tonne. Joo, äijä on professional. Kaikki valmiit. Kuinka kylmältä tuntuu? Tässä mä tykkään. Se on vähän niinku mä aina sanoin, että tää vesi halaa. Kylmä vesi halaa. Ja sitten se vie kaiken jotenkin ajatuksen pois. Ei oo nyt aamulöylyt. Oliko se Astorias vai mitä se Isäkelliot sanoi? Ei oo tiistai, on keskiviikko ja alla siipulla, mutta on tääkin ihan kiva. Jos on stressiä, niin sitä on kiva. Jos on stressiä, niin sitä on kyllä yhtään käydä alennossa. Joo. Onko tää stressaantunut? Mulla on ehkä sama. Mä oon käynyt silleen edellisinä talvina enemmän. Ja ehkä mä oon nyt ollut myös vähän silleen tyynempi. Se voi olla syy, miksi mä en oo kokenut samanlaista niinku tarvetta mennä. Mulla ainakin, en mä saa samanlaisia endorfiineja jotenkin, koska jos mä oon stressaantunut, niin se on ihan sairas lika. Niin on. Niin saa kun tulee tähän. Ja mä muistan, niin viime talvelta kerran olin tässä, kun tulin tähtiin, oli ihan hiljasta ja tyhjää pimeä. Olin yksin tässä. Silloin oli just joku reilu 6 minuuttia ja vittu, siis menin saunaan vaan tärisemään. Mikä fiilis? Onko uudesti syntynyt? Nälkäinen fiilis ainakin. Joo. Oikein rentoutunut kanssa ja kiva työchatti oli tullut. Hyvää palautetta meikästä niin toi. No niin. Totta kai aina kiva. Tuo on aina kiva, jos on puhelin jossain saavuttamattomissa. Sitten menee sinne ja sit siellä odottaa jotain kivaa. Mut sit jos siellä ei yhtäkään ilmoitusta, niin sit tulee sellainen fiilis, että vittu, eiks kukaan aatellut mua? On ihan hirveä nälkä. Mulla tulee välillä sellainen nälkä, että mä voin niinku oikein tärisemään. Tuleeks hangriikin? Tulee todella, mutta mä oon koittanut opetella pois siitä, että mä sen sijaan, että mä oon vihainen, niin mä oon vaan hiljaa. Joo. Koska se on aika lapsellista ja epämukavaa sitten, jos sä alat kiupustelee muille. Jep, mut välillä pitää purkaa tunteita. Ja on myös tärkeää, että sulla on semmosia ihmisiä, tai hyvä prosentti ihmisistä sun ympärillä on semmosia, että on turvallinen tila purkaa tunteita. No joo, mun lapsuuden ystävät on kyllä sellaisia, että ne näkee, jos mulla on nälkäkiukku ja ne lähtee oikein kaivaan, ne tykkää siitä, jos mä oon vihainen. Ne rakepaittaa vaan. Kyllä. Halutaanko me jotain sushia sit vai? Kyllä mä sanon, että semmonen buffettimättö niinku natsais nyt. Mä oon vähän niin simppeli äijä, että mä en osaa oikein nauttia semmosista hienoista ravintoloista, koska todennäköisesti mulle jää niinku nälkä. Joo, niin ymmärrän. Mä oon semmonen pitkä juoksija mies. Kulutus on suurta, niin pitää saada myös niitä kaloreita inne. Hyvää ruokahalua. Hyvää ruokahalua, vittu mä ajon niinku ässään. Joo, tätä ei niinku ehkä kannata edes kuvata. Tästä tulee niinku... Pojat antaa nimittäin kyytiä näille susheille kohta. Sitten me otetaan hetki tolle, mikä murukerroskakku. Murukerroskakku. Toi on ihan älyttömän hyvää, kun siis... Toi on semmonen juttu. Tää on kakku. Se näyttää siltä, että se ei todellakaan hyvää. Se on ihan älyttömän hyvää. Tää on niinku äidin hali kylmänä talviaamuna. Kyllä. Sä oot tehnyt kans podcastia jonkun verran ja varmaan siinä on paljon myös silleen ihmisiä, ketkä ei oo sulle entuudestaan tuttuja, niin onko ikin tapahtunut silleen, että jotenkin maagisesti klikkaa jonkun tyypin kanssa ja sitten tulee vaikka frendejä? No on käynyt useastikin. Se on vähän jännä sellainen tilaisuus, kun eihän nyt koskaan ole silleen tuppa juttelee 3 tunniksi. Pistää nämä kuulokkeet päähän, ei oo mitään muuta kuin me tässä. Niin. Eka oli ihan AK, eli Yliopop. Joo. Me siis tavattiin ekan kerran vartti ennen nauhoituksia ja sitten just Faijakin kysyi, että mistä te oikein tunnette, että miksi et ole koskaan maininnut, jos on noin hyvä ystävä. Ja sitten mä olin silleen, että ei me tunneta etukäteen. Ja sitten on Ronian kanssa tultiin tosi hyvin toimeen. Ronian kanssa ja nyt vaikka Aslan kanssa tultiin tosi hyvin toimeen. Ronian Alatalo siis. Joo. Sitten ei kaikkiakaan, ei se ole mikään tavoite, että siinä saisi jonkun ystävän tietenkään, mutta ei se, kyllä siinä myös on podcastajana ihan sellainen vastuu, että vaikka sulla vähän niin tuntuisi siltä, että vitsi mulla on niin hyviä ystäviä, niin että se voi olla tekemässä hirveitä aloitteita, että hengataanko nyt, niin. Koska se on ihan vitu outoa, jos mut kutsutaan johonkin podiin ja sitten se kästää ja on sen jälkeen koko ajan sille, että haluatko hengaa, että se on vähän niin kuin vieraalla se pallo, mutta kyllä siinä välillä käy, kun siinä mä oon tosi avoimena, niin sitten vieraillakin tuntuu varmaan siltä, että voi olla avoimena ja sitten siinä joko klikkaa tai ei klikkaa. Sitten mennään käymään Vainilla. Haetaan Tommille kengät. Balenciaga. Ai. Ei oo kuitenkaan ne sämpylät. Ei oo ne sämpylät, eikä tuu omistukseen, lainaa vaan. Joo. No mäkin mietin joku pikku detaili tohon viikonloppu asuun, niin sit on hyvä. Tää on kyllä ihan törkeä hieno, mutta mun pitäis laittaa ihan hirveä säki, että tää niinku näkyy siellä sohvalla. You gotta do it. Tää on vaikea käyttää tää vielä. Haluatteko
te jotain muuta? Haluatteko te Monsteria? Joo! Joo. Mitä monsteri se on? No siellä on kaikki, siellä on... Okei, mä en kyllä muista yhdenkään niiden maun nimeä. Löytyyks pinkki Ultra Strawberry Dreams? Se on paras monsteri. Okei, mä käyn tsekkaan, Kyllä nyt näyttää pojat hyvältä lauantaina. Tänään on ostoksia haettu. Joo, mun on vähän halvemmat ja käytetymmät ilmaiset. Mutta Mut ne on Balenciaga. ne on Balenciaga. Balenciaga. Tää on siis ihan täysin niinku tavallinen arkipäivä. Käydään vähän shoppaa vaatteita ja taksilla himaan. No, mitä tää oli, joku 8 € Uber? Niin, ei oo kovanen kuitenkaan. Mut nyt seuraavaksi voisi olla semmonen ihan pikku lepo. Joo, otetaan pikku. Mä haluan maata lattialla. Nyt mä testaan tän maton makoiltavuuden. Aika hyvä. Se on aika hyvä. Mä tykkään vähän... Ei oo myöskään, kun tää ei oo ainakaan liian paksu. Joo. Vaan että on tälleen tosi melkein kuin makoilis lattialla. Tässä on niinku in action virittelyä. Noi verhot tekee ihmeitä. Perkele väsyttää, vaikka ei oo mitään tänään. Mut tehdään nyt yksi mainos vielä. Mutta tää on ihan kiva. Asiakas on mieli ry, niin tässä niinku tehdään hyviä juttuja. Ja toi on niinku tärkeä agenda. Sullahan on nyt ollut 2 vuotta putkeen mieli ry keräys. Mitä siitä tuli? 30 tonnia hyvän tekeväisyyteen. 39. Mistä toi niinku lähti toi homma? No siis mä oon yhden läheisen menettänyt niinku itsemurhalle nuorempana. Niin sit se on ollut mulle aina silleen tärkeä aihe. Mutta ehkä sitä ei oikein käsitellyt nuorempana. Sitten jostain mä vaan keksin, että tämähän olisi hyvä juttu tehdä tällaista. Ja sitten mä aloin sitä tekemään. Ja sitten se niinku vei mukanaan, koska se oli tosi koskettavaa, kun ihmiset lähti siihen mukaan. Ja kun herkästi tuntuu siltä, että kaikki näet isoja lukuja. Tämän videon katsoo 200 000 ihmistä. Mutta sitten ne yksittäiset viestit tuntuu silleen paljon merkityksellisemmältä. Joo. Kuin ne niinku isot luvut. Ja sitten toki sai niinku niitä oikeasti euroja, jotka tekee hyvää. Et just niinku vaikka tässä, mikä nyt tehdään, että 20 lahjoituksellakin sä voit pelastaa hengen, että sillä niinku joku vastaa puhelimeen. Joo. Niin ne on niinku oikeasti isoja rahoja. Joo, ja toi on kyllä niinku, me aikaisemmin puhuttiin, en tiedä tuliko videolle, mutta semmosesta niinku vaikuttavuudesta ja silleen merkityksellisyydestä, niin tossahan ollaan niinku ihan siinä ytimessä. Joo. Sä teet oikeesti niinku konkreettista hyvää. Se on kiva, että ei ole somella pelkästään myydään jotain energiajuomaa. Jep, ja kyllä toi on niinku itsellekin silleen, kaikista antoisimpia on ne, kun joku kommentoi, että tää niinku video pelasti mun päivä. No se ei ole vielä silleen ihmishenki, mutta se on silleen, että okei, mä tein niinku oikeesti jollekin hyvä fiiliksen. Ne on silleen niinku aina hetkiä, mitkä silleen pysäyttää, että okei, ehkä tässä tehdään jotain ihan oikeeta silleen hyvääkin. Ja sitten kuvattiin vielä yksi mainos, jossa mä sain toimia tommosena vastanäyttelijänä. Ajatukset voi pyöriä kehään ja olo voi tuntua niinku täysin toivottomalta. Tämä alkaa äijäkin olla vähän luilla. Pikkuhiljaa, mutta tää on ollut oikeesti kyllä tosi rento päivä. Onhan tää. Niin sinällään. Mä kyllä arvostan sellaista rentoa elämistä. En mä hirveästi jaksa sellaista stressiä luoda itselleni. Joo, semmonen armoton grindi on vaan niille ihmisille, jotka ei saa asioita oikealla tavalla aikaiseksi. Tai jos sä luotat itteesi ja omaan tekemiseen, niin semmoisella perushyvällä tekemisellä saa asioita aikaan. Mutta siis tää oli niinku oikein mukava päivä. Kiitos Tommi. Kiitos Aku. Mulla oli kivaa. Ja toivottavasti se niinku välittyi myös ruudu toiselle puolelle, että meillä oli tälleen niinku rentoa olemista. Se on ehkä miten mä teen. Mulla on aina kyllä aika rentoa olemista. Joo. Vaikka onkin stressaantunut, niin siis jos mä jotenkin tekisin sitten sellaisella tosi tiukalla otteella, niin sit mä vasta vittu olisinkin stressaantunut. Niin. Et nyt mä teen tosi rennosti kaikkea ja silti mä stressaan, niin ei se toimisi. Mut jos oli hyvä video, jätä tykkäys, tilauttaa mun kanava, mutta ennen kaikkea ota Tommin sanat täältä. Niin. Ne löytyy tuolta biosta. Käykää kuuntelemassa podcastia. Käykää kuuntelemassa, siellä on hyviä jaksoja ja sitten siellä on erinomaisia jaksoja, mutta huonoja ei ole vielä tullut. Joo. Onks sulla vielä jotain viimeisiä sanoja tähän? Ei, kiitos, että teitä kiinnostaa ja kannattaa seurata Akun kanavaa. Aku tekee tosi siistejä juttuja ja mä innolla seuraan Akun matkaa. Kiitos.